Meillä on kirkko keskellä kylää ja me ollaan iso alue. Pusulan nimikin tulee pussilaisista, joiden piti ottaa eväspussi kirkkomatkalle. Kellotapuli on 1700-luvulta ja kirkko tehty arkkitehti Enkelin piirustusten mukaan. Mun mielestä oudointa on, mistä Pusulan nimi tulee. Tämä on Pusula City, Ylä-Lohjan metropoli. Pikkuomena on ihan oma juttunsa. Pikkuomenassa tulee heti mieleen iso omena eli New York. Ja Pusulassahan on aika samanlaista. Tässä on meidän Central Park eli keskuspuisto. No joo, jotkut tylsät kutsuu tätä myös koulun kentäksi. Pusulassa kivointa on, että täällä on rauhallista. Pusulan uimarannalla on meidän suuri arvoitus. Joku paikallinen taiteilija nasevasti miltei minimalistisessa teoksessaan nostaa esiin kysymyksen, mikä on PMA? Voisivatko kirjaimet viitata omenoihin ja matoihin vai töllinmyllyyn? Nyt on vapaata koskea tai menien kulkea. Töllinmyllyllä on 2 kertaa vuodessa hienot markkinat. Ja täällä on myös Pusu-sirkusfestivaali. Jauhot jauhetaan töllinmyllyssä ja leivotaan Tuukkasen leipomossa. Ja Pusulassa vesi juodaan kylmälähteestä. Kylmälähteen vettä juo puoli Lohjaa. Pusula on nykyaikainen, mutta on meillä sentään 2 museota. Ahjonsuun kauppamuseo on ihan sellainen kuin Salme Ahjonsuu sen 70-luvulla jätti. Mutta se arvoitus, mitä tarkoittaa PMA, onko se joku huume? Tadaa, no sehän tarkoittaa Pusula Modern Art ja meidän modernin taiteen museo on täällä kopin takana. Pusula on nasta.